mitä olet mieltä uudesta Opel Mokasta? No, näyttää tosi viehättävältä ja tehokkaan näköiseltä autolta. Jaa, mitäs tosta nyt sanois? Komea ja kiiltävä näköinenhän toi on ja aika tommonen näpsäkän oloinen ja kokonen, että varmaan monelle ihan mieluinen. Kai, tuolla voisi ajaa. Se selvii vaan kun testaa itse. Ehkä vähän massiivisen näköinen. No, näyttää uudelta kyllä. Toi keula ainakin vähän erilainen kuin muissa. Okay. Muuten katumaasturi. Minkälaisen henkilön sä voisit kuvitella tuonne ratin taakse? Olisikohan toi joku semmonen soccer mom tyyppinen henkilö? Lähinnä mä näkisin siellä kyllä jonkun naisen. Itse ajattelin juuri se, että kun käy myöskin tuolla maalla huonoilla teillä välillä joudun ajamaan, niin tämä voisi sopia sinne erittäin hyvin. No jonkun semmoisen hyvin toimeentulevan miehen. Kyllä mä itsenikin voisin tietenkin kuvitella tonne, mutta jotenkin se nyt ainakin näyttäisi noin nopeasti tuommoiselle vähän niin kuin designatulle niin kuin nuoremmalle käyttäjäkunnalle suunnatulta mallilta. Kouluarvo sanoi 4/10, statusarvo on minkä santais tälle autolle? Jaa, 9. 8, ihan hyvän näköinen. Kyllä se 8.5. No statusarvo on kyllä mun mielestä aika korkea tuolla, kyllä se ihan 9 on. Kyllä tässä varmaan nyt 8 tai 9 voisi antaa hyvin. Ja perustelut? Se on nätti ja varmaan kätevä.